Joe Nielsen, Fredrik Joe Nielsen Tanskasta radalle 4. 10.24. Tullut Hansenin kanssa tänne ja sitten Leotlela siinä näin. Eli voisi sanoa, että tässä on niin kuin Tanska-Etelä-Afrikka maaottelua menossa. Kyllä, uusinta äskeisestä erää. Viime vuoden paras oli Riku Illukan 10.26 satasella Suomessa. Ja siitä lähdetään ainakin tasainen tuo startti. Sen jälkeen Lehtonen sinnittelee tuolla parhaan mukaan. Päästään ulkoradalta. Leotlela tulee 10.16. Ja tämä on 1.8 takana tuossa, joten tämä kelpaa kyllä ja hyvä juoksu ennen kaikkea. Ja näin tämä erä menee eteläafrikkalaisille, mutta John Nielsen 10.30, Lehtonen 10.47 juoksee myös kauden parhaansa. Erittäin hyvä juoksu Lehtoselta ja Leotlela juoksi myös kauden parhaansa tähän ja kertoo siitä, että nyt on aika hyvät pikajuoksukelit. Ennätys hänellä 9.94 ja tuosta sai kyllä hyvän juoksun ja irrottautui, niin kuin nähdään tässä vielä ihan omaa vauhtiinsa. Rentoa, kovaa menoa. Lehtonen erottuu siinä selvästi kolmantena sitten kisassa. Erot olivat selkeät. Kangasoja juoksee muuten oma ennätyksensä. 10.61 on neljäntenä ja sehän riittää tänään. Hyvä juoksu häneltä ja tässä tulokset erästä. Eli 10.61 Kangasojalla. Leotlela, Scott Nielsen, Lehtonen, Mustalahti myös 10.69. William Tour tuossa. Victoria jäi pois. William oli mukana.